Terveydysarvoisat katsojat, tässä nyt päivällistä duunataan, ettei tämäkään nyt tänään kovin lihottava versio. Tosin tuossa muuten tätä vidillin paksua leipää ja juustoa päällä ja sitten tässä on paistettu broileria. Eli tässä on tämän päivän päivällinen. Eli ei mikään hirveän kaloripitoinen tääkään kyllä oo. Saan nyt nähdä miten jaksaa näillä punttaa kohta kun alkaa olla näin kevyet safkat. Mutta välillä näin, ja nyt on tässä tosiaan tää leipäkin sitten följyssä, ettei ihan nälkä kurjeksi ole. Kyllä tää niinku maistuu vaan. Tässä on raijuustoa vähän kylkeä. Hauskaa päivänjatkoa kaikille.